Tätä lasitte viime viikonloppuna Venäjää vastaan vierumailla kahdesti. Mitä oppia peleistä saatiin? No, lähtökohta kauden ensimmäisiin peleihin oli selkeästi niin kuin tason mittaus, eli yksittäisten pelaajien ja tietysti joukkueen pelaamisen tason mittaus. Ja sitten se lämmitti mieltä, että pystyttiin 10 maalia tekemään, eli siinä varmaan tärkeimmät alku. Te kohtaatte nyt sitten kuun vaihteessa Finnkampen viikonlopun aikana Ruotsin 3 päivänä peräkkäin. Eli pelit pelataan Myyrmäessä, Raaseporissa ja Kauniaisissa. Joukkuetta ei julkisteta vielä, mutta minkälaisella joukkueella luulette, että lähdette matkaan? No ei meillä ole tarve isoja muutoksia tehdä. Että oikeastaan haluan nähdä niin, että nyt oli lähestulkoon paras joukkueen matkassa ja uusi tapahtuma tulee niin pian päälle, niin mennään poikien kanssa ja saadaan kunnon kokemukset alkukauteen ja siitä sitten laajempi kartoitus, kun kausi lähtee kunnolla käyntiin. Niin, minkälainen kausi teillä on edessä? No, meillä on tuossa Finnkampenin jälkeen lokakuun lopussa Finnair-turnaus, missä on 3 joukkueellista pelaajia. Ja sitten marraskuun alussa pelataan Tsekkiä vastaan 3 kertaa. Ja sitten on vielä joulun ohjelma vähän auki, mutta kyllä se on perinteinen aika tiukka ja tiivis maajoukkojen kalenteri on, että pelejä riittävästi ja tapahtumia. Ja sitten tietysti seuraa yhteistyö isona siihen päälle ja väleihin. Siitä se kokonaisuus muodostuu. Entä minkälainen ikäluokka sinulla on hyppysissä kokonaisuudessa, jos muutamalla sanalla luonnehtit? No varmaan, jos ajattelee kärkipelaajia, niin joku löysi sunnuntai-iltana linkin Petrus Palmun ilmaveivi maaliin, niin se antaa varmaan suuntaa. Eli rohkeutta, taitoa, luovuutta hyökkäyspäässä ja sitten semmoinen tasaisen varmaan pakisto. Et aika monipuolinen nippu, mutta sanoisin, että lahjakkuutta on paljon. Selvä. Kiitos Kalle ja tavataan näissä merkeissä lokakuussa. Kiitos.